Tervetuloa kuvatarinamatkalle Kirjasaloon, Lempaalan perukoille, paikkaan, jolla on mielenkiintoinen ja värikäs historia. Kirjasalon vaiheet kiehtovat ja ruokkivat mielikuvitusta. Korostan heti aluksi, että internetin tiedoissa on paljon juuri tuota mielikuvitusta ja sankariromantiikkaa, mutta myös suoranaisia virheitä. Kirjasalon historiasta kiinnostuneen kannattaa sivuttaa Wikipediat ja sosiaalisen median sepitteet, ja niiden sijasta tutustua tämän videon lopussa suositeltavaan kirjallisuuteen. Tässä Kirjasalo-tarinan ensimmäisessä osassa kerron Pohjois-Inkerin kansannousun ajan tapahtumista, jotka ajoittuvat vuosiin 1919–1920. Toinen osa käsittelee kansannousun vaikutusta inkeriläisten elämään ja Kirjasalon vaiheita Tarton rauhan solmimisen jälkeen. Kirjasalo oli Inkerin syrjäisimpiä kolkkia. Se oli vaatimaton viidenkylän rypäs Suomen rajan pinnassa, kohdassa, jossa Venäjän raja työntyi sarvenomaisesti Suomeen. Lähes myyttiseksi Kirjasalo on tullut vuoden 1919–1920 Inkerin kansannousun takia. Tuolloin inkeriläiset kahakoivat bolsevikkien kanssa ja Pohjois-Inkerin vapaajoukkojen tarkoituksena oli valloittaa Pietari tai ainakin liittää Pohjois-Inkeri Suomeen. Kirjasalosta tuli vapaajoukkojen keskuspaikka. Kirjasalosta puhutaan Pohjois-Inkerin tasavaltana. Tasavallasta puhuminen on kuitenkin vitsi, joka on tarrautunut valtavirran puheeseen. Täysin tuulesta temmattu käsitys ei kuitenkaan ole. Kirjasalo oli runsaan vuoden ajan loppukesältä 1919 joulukuun 5. päivään 1920 Repolan ja Porajärven kaltainen miehitysalue. Erona vain oli se, että Kirjasalo oli pääasiassa inkeriläisten hallussa. Siellä noudatettiin Suomen lakeja ja Inkerin vapaajoukot toimivat Suomen ohjesääntöjen mukaan. Mitään Kirjasalon itsenäistymisjulistusta ei ole koskaan annettu. Inkeriläiset itsekin puhuvat Kirjasalon kolkasta, herkimmillään luvatusta maasta, mutta ei koskaan tasavallasta. Kuvassa Pohjois-Inkerin vapaajoukkojen päädystöä tiedusteluretkellä korkeamaan maastossa. Sitten Kirjasalo-ilmiön syntyyn. Suomen ja Neuvosto-Venäjän suhteet olivat kiristyneet keväällä 1919 räjähdyspisteeseen. Suomessa oli tahoja, joiden mielestä itärajaa voitaisiin siirtää kauemmaksi itään. Jo aikaisemmin keväällä suomalaiset aktivistit järjestivät Pietarissa attentaatteja. Yksi niistä oli maaliskuinen niin sanottu Pietarin retki, jossa suomalaisen aktivistin jääkäri Eero Heikkelin kokoaman iskuryhmän joukon tavoitteena oli sytyttää Pietarin liekkeihin sen jälkeen, kun vesilaitokset oli ensin räjäytetty maan tasalle. Hanke melkein onnistui. Iskuryhmä koostui 35 inkeriläismiehestä. Pietarin asukkaat heräsivät maaliskuun 30. päivänä 1919 korvia huumaaviin pamauksiin ja rikki menevien ikkunoiden helinään, kun Pietarporissa ja päävesisäiliössä räjähti. Panokset olivat kuitenkin liian heikkoja. Vesilaitosten seinät vaurioituivat vain osittain. Lisäksi iskuryhmän miehet sekoilivat ajoituksissa. Palokunnille riitti vettä ja tulipalot saatiin sammumaan. Henkilövahinkoja räjähdyksessä kuitenkin syntyi. Silmän räpäyksessä 15 helppoa kuolemaa, kuten iskuun osallistunut Taavi Vanhanen kommentoi. Eero Heikkelistä vielä hieman. Hän oli aatteessaan kiihkeä mies. Kymmenisen vuotta myöhemmin presidentti K.J. Stolperin kyyditykseen johtaneet toimet lähtivät ilmeisesti liikkeelle Heikkelin käskystä. Kuvassa kyydityksestä kotiin palaavat K.J. Stolberi ja Ester Stolberi Helsingin rautatieasemalla 16. lokakuuta 1930. Myöhemmin Heikkel vaihtoi nimensä Kuusisaareksi. Tilanne Inkerissä kiristyi, kun neuvostohallitus julisti toukokuussa 1919 Pietarin kuvernementin sotatilaan pelätessään Suomen hyökkäystä Pietariin. Etenkin Pohjois-Inkerissä otteet kovenivat ja inkeriläismiehiä ryhdyttiin mobilisoimaan puna-armeijaan ja satoja vangittiin neuvostovallan vastustajina. Heinäkuussa jännitteet purkautuivat aseellisiksi taisteluiksi. Everstiluutnantti Yrjö Eltengren tarjoutui vastaperustettujen Pohjois-Inkerin vapaajoukkojen myöhemmin rykmentin päälliköksi. Seudut olivat hänelle tuttuja.
Vuotta aikaisemmin hän oli ollut sisällissodassa valkoisten päällikkönä raudussa. Pohjois-Inkerin rykmentti asettui Kirjasalon kolkkaan. Sotatoimet käynnistänyt Elfengren oli varsin kiistanalainen persoona. Hän toimi Kirjasalossa Pohjois-Inkerin rykmentin päällikkönä kahteen otteeseen, yhteensä noin 7 kuukautta. Molemmilla kerroilla hänet erotettiin tehtävästään. Inkerin kohtalo oli hänelle yhdentekevä. Vaikka Inkerin romantikot ylistävät Elfengreniä inkeriläisten Mannerheimiksi ja meidän Everstiksi, Inkerin asia oli hänelle vain vähäinen väline. Hänen varsinaisena päämääränään oli tsaarin vallan palauttaminen ja Venäjän valkoisen armeijan voitto. Jos yhtään ajattelee, niin vapaajoukoille suunniteltu tehtävä aloittaa Pietari oli jo etukäteen tuhoon tuomittu ajatus. Vapaajoukkojen vahvuus oli aluksi vain 580 miestä. Myöhemmin talvella miehistöä oli kolminkertainen määrä. Pataljoona oli kasattu kokemattomista ja kouluttamattomista miehistä. Rykmentin puolesta ei ollut majoitustiloja eikä aluksi myöskään asuja. Monella ei ollut edes kenkiä jalassaan. Resuinen armeija oli majoitettu siviilien sekaan Kirjasalon tupien lattioille. Myöhemmin rykmentti sai yhtenäiset asut ja heistä tuli vihreitä miehiä. Kuvassa rykmentin toinen komppania. Inkeriläiset hakivat rykmentille rahallista tukea Suomesta, mutta turhaan. Vähitellen hallitus myöntyi pyyntöihin ja lupasi aseita ja ammuksia Inkerin vapaajoukoille edellyttäen, että joukot alistetaan suomalaisten komentoon. Rykmentin tehtävät rajoitettiin Suomen ja Venäjän välisen rajan valvomiseen. Pohjois-Inkerin vapaajoukkojen komentajaksi nimitetty everstiluutnantti Yrjö Elfengren vähät välitti hallituksen määräyksistä. Sen sijaan hän kiirehti heti nimityksensä jälkeen hyökkäämään yli rajan Lempaalaan 26.7.1919. Sotaretkestä tuli lyhyt. Jo 2 päivän kuluttua vain runsaan 10 kilometrin päässä Suomen rajalta hyökkäys pysäytettiin ja bolshevikkien ankaran vastustuksen takia Elfengrenin joukot joutuivat perääntymään kohti Kirjasaloa. Kaiken kukkuraksi Elfengrenillä oli vaikeuksia pitää rivit koossa. Perääntyessään miehet ryöstelivät taloja ja osa säntäsi omille teilleen. Bolshevikit puolestaan sytyttivät rajaseudun kyliä palaamaan. Mutta Suomen sotaviranomaisille lähetetyssä raportissa ylistettiin urhoollisten inkeriläisten menestystä ja merkittäviä valloituksia. Helsingissä ei Elfengrenin saavutuksille hurrattu. Hallitus tuomitsi iskun ankarasti ja erotti Elfengrenin tehtävästään. Hänen tilalleen komentajaksi tuli nuori innokas heimoaktivisti Elja Rihtniemi, joka viihtyi virassaan vain 2 kuukautta, kun kiinnostavammat tehtävät houkuttelivat hänet pois syrjämaalta. Rihtniemen aikana rajalla nujakoitiin vain silloin tällöin, mutta varsinaisia hyökkäyksiä ei ollut. Kuvassa kapteeni Rihtniemi ja luutnantti Kuusisaari alaveeraavat raudun nimimies Relanderin kuistilla. Kyseinen Kuusisaari oli samainen Eero Heikkel, josta aikaisemmin on ollut puhetta. Rittiemen seuraajaksi lokakuussa ilmestyi jälleen Yrjö Elfengren. Kesäiset kuviot toistuivat. Vastoin Suomen sotilasviranomaisten nimenomaista kieltoa, Elfengren iski lokakuun lopulla 1919 Inkeriin. Tälläkin kertaa Pietari jäi valloittamatta. Inkeriläisjoukot jäivät alakynteen jo muutaman päivän sisällä ja vapaajoukot vetäytyivät takaisin Kirjasaloon. Yleisesikunnan tiedustelutoimisto piti hyökkäystä kehnosti johdettuna ja jo etukäteen tuhoon tuomittuna. 3. hyökkäystä ei enää tehty. Rykmentti pysyi Kirjasalossa rajanvalvontatehtävissä. Vapaajoukkojen olosuhteista ja taidoista vallitsi puhujasta riippuen kovin erilaiset näkemykset. Kirjasalon sanomat ylistivät rykmentin oivallista kuria ja hyvää yhteishenkeä. Käsitys hyvästä ilmapiiristä oli kuitenkin harhaa. Suomalaisen kantaväestön ja inkeriläisen miehistön välillä riitti jännitteitä. Suomalaiset upseerit pitivät inkeriläisiä leväperäisinä ja syntymälaiskoina, vaikka päällystön oma käyttäytyminenkään ei ollut aina esimerkillistä. Kuvassa kokki Matti eli Matti Airikainen, lempinimi kertoo hänen asemansa. Lokakuun hyökkäyksen jälkeen Elfengren aloitti etätyöt. Hän asui raudussa ja kävi rykmentin esikunnassa vain satunnaisesti.
Komento oli ratsumestari Husson ja kapteeni Tirrasen vastuulla. Kun kissa oli poissa, hiiret tanssivat pöydillä. Upseerikerholla viina virtasi ja nyrkit heiluivat. Juomia tuotettiin myös omatoimisesti. Ratsumestari Husson määräyksestä jouluksi tiputettiin pontikkaa ja keitettiin 200 litraa kirjoa. Arvatenkin, jouluna 1919 kirjasalossa tonttuilua riitti. Viinan ja tappelunujakoiden lisäksi rosvottiin irtaimistoa inkeriläisten taloista ja myytiin sitä omaan lukuun. Rykmentin rangaistuspöytäkirjat ovat pitkät. Kirjasalossa sotilaat ja paikallinen väestö elivät sekaisin ja olivat jatkuvassa tekemisessä toistensa kanssa. Elo oli enimmäkseen mutkatonta. Sotilaat asuivat saman katon alla paikallisten kanssa. Hevosille tehtiin heinää ja perunaa istutettiin yhdessä. Sotilaat auttoivat siviilejä myös peltotöissä. Välit olivat enimmäkseen hyvät. Oman soittokunnan torvet törisivät. Elpengren erotettiin toukokuussa 1920 ja hänen tilalleen nimitettiin Jukka Tirranen, joka jatkoi tehtävissään kirjasalon luovutukseen saakka 5. joulukuuta 1920. Kirjasalosta puhutaan usein vain everstiluutnantti Elpengrenin hallitsemana operettivaltiona. Kuitenkin hänen ja Jukka Tirrasen päällykkyysajat ovat lähes yhtä pitkiä. Muita kirjasalon nokkamiehiä olivat Santeri Termonen ja Jukka-Pekka Kokko. Kirjasalo oli Inkerin kansannousussa Pohjois-Inkerin vapaajoukkojen hallintaan jäänyt miehitysalue, joka oli tarkoitus myöhemmin liittää Suomeen muun Inkerin mukana. Kirjasalon pinta-ala oli 34 kilometriä. Kivetty maantie johti Kirjasalosta Suomen puolelle Kivennavata Lipolan kylän kohdalla, jossa oli myös tulliasema. Lempaalan pitäjään kuuluneessa Kirjasalossa oli 5 kylää. Vuonna 1920 vakinaisia asukkaita oli 400, loput olivat vapaajoukkojen sotilaita ja pakolaisia. Rykmentin riveissä palveli 1667 miestä ja runsaat 300 siviiliä. Monien lähteiden mukaan kapteeni Eero Haapakosken suunnittelema keltasinipunainen Inkerin lippu vihittiin 8.9.1919 Kirjasalossa. Arkistosta löytyneessä kuvassa kapteeni Elja Rihtniemi purkaa kääröstä lippua kirkkoherra Sonnin vihittäväksi. Elja Rihtniemen muistiinpanojen mukaan päivämäärä oli 16.9.1919. Silmäyslippuun hämmästyttää. Inkerin lipussahan sinipuna risti on keltaisella pohjalla. Rihtniemen kannattelevan lipun pohjaväriä on vaikea kuvitella keltaiseksi ja ristikin on vaalea. Lippu näyttää aivan Suomen lipun negatiivilta. Kukaan ei ole pystynyt tunnistamaan, mikä kyseinen lippu on. Ehkäpä se on Pohjois-Inkerin rykmentin lippu, kuten joissakin lähteissä mainitaan. Kirjasalon Sanomat oli Raudussa ja Käkisalmessa vuosina 1920-1922 ilmestynyt viikkolehti, joka oman julistuksensa mukaan erikoistui Inkerin ja sieltä Suomeen tulleiden pakolaiden asioihin. Lehden ensimmäinen numero ilmestyi huhtikuussa 1920. Kirjasalon Sanomiin voi tutustua Kansallisarkiston digiarkistossa. Pohjois-Inkerin postimerkkisarjalla kerättiin varoja rykmentin ylläpitämiseksi. Ensimmäinen merkkisarja ilmestyi 21.3.1920 ja toinen elokuussa samana vuonna. Yhteensä Pohjois-Inkerin merkkejä oli 1,5 miljoonaa. Postimerkeistä tulikin melkoinen rahasampo jatkuvissa rahavaikeuksissa kamppailevalle rykmentille. Varoilla kustannettiin myös Kirjasalon lehteä, joka alkoi ilmestyä huhtikuussa 1920. Myös Inkerin puolesta niminen postikorttisarja julkaistiin. Uhmakkaiden korttien takana oli akateeminen Karjala-seura. Kirjasaloon valittiin kunnanhallitus tosin vasta 8.9.1920. Kunnanhallitus tosin ehti kokoontua vain muutaman kerran ennen Kirjasalon luovutusta. Viisihenkiseen kunnanhallitukseen kuuluivat Juho Kutilainen, Juho Summanen, Paavo Summanen, Pekka Pusa ja Samuli Paavilainen. Kuvassa Juho Kutilainen. Haminassa vuonna 1889 syntynyt Yrjö Elpengren oli jo omana aikanaan sangen kiistelty sotapäällikkö.
Hän palveli Venäjän armeijassa ja otti osaa heimosotiin. Elpengren toimi Raudun taisteluissa valkoisten päällikkönä. Sisällissodan jälkeen hän toimi Rajamaan ensimmäisenä komendanttina Terijoella tosin vain yhden viikon, 27.4.–3.5.1918. Mutta tuon yhden ainoan virkaviikkonsa aikana Elfgrenin käsien kautta yli 40 ihmistä siirtyi taivaallisiin sotajoukkoihin. Elfgren oli salaliittojen mestari. Ensimmäisen kerran hän jäi kiinni juonitteluista vuoden 1917 alussa Rasputinin murhanneen salaliittolaisten kanssa. Rangaistukseksi hänet tuomittiin karkotukseen Vologdan alueelle, mutta vallankumous ehti väliin. Kuvassa Kannaksen vartiosto Elfgren oikealla. Kirjasalon jälkeen Elfgren osallistui vallankumouksellisiin hankkeisiin eri puolilla Venäjää, kunnes palasi Suomeen. Hän asettui Lauttasaaressa olleeseen huvilaan, josta käsin alkoi masinoida Pietarin terroristisolujen verkostoa, joka pystyisi tarvittaessa käynnistämään tuhotöitä. Elfgren liikkui erilaisissa rooliasuissa. Turhamaisena miehenä hän kävi ottamassa itsestään potretit, jotka on arkistoitu hänen kuulustelupöytäkirjojensa liitteeksi. Salahankkeet ajautuivat kuitenkin vaikeuksiin, kun rahat loppuivat. Vuonna 1925 Elfgren vaikutti Etelä-Ranskassa pelikasinossa krupierinä. Sittemmin hän matkusti salaa Venäjälle, mutta paluu oli kohtalokas. Hänet vangittiin. Heinäkuun 20. päivänä vuonna 1926 Elfgren kirjoitti omin käsin täydellisen tunnustuksen. Hänet ammuttiin Moskovassa 6.9.1927. Vuosien saatossa Elfgrenistä on kasvanut myyttinen hahmo, Kannaksen sankari, inkeriläisten Mannerheim ja pelastaja, ainoa suomalainen, jota inkeriläisten itsenäisyys liikutti. Myyttiä sankarillisesta ylipäälliköstä ja Kirjasalon tasavallasta ylläpitävät erityisesti Venäjällä asuvat. Tosiasiassa Inkerin itsenäisyys ei ollut Elfgrenille sydämen asia. Hän ajoi valkoisten venäläisten päämäärää. Voi vain kysyä, mistä tämä ylistämisen tarve johtuu. Osin ehkä siitä, että perinteisiä sankaritarinoita on inkeriläisillä kovin vähän, joten niitä täytyy leipoa vähistäkin aineksista. 5. joulukuuta 1920 Pusanmäellä liehunut lippu laskettiin. 408 Inkerin rykmentissä palvelutta sotilasta sekä 348 Kirjasalon asukasta marssivat juhlallisessa kulkuessa Suomeen. Kirjasalon tarina päättyi. Sodan lopputuloksena oli vain pakolaisia ja palaneita kyliä. Suuri lasku Pohjois-Inkerin sotaretkestä lankesi rajaseudun siviiliväestölle. Muutamassa kuukaudessa Lempaalan miikkulaisten Vuoleen ja Valkeasaaren poltetuista kylistä pyörii Karjalan Kannaksen rajapitäjiin yli 8000 pakolaista. Vuonna 1919–1922 Karjalan Kannaksen rajapitäjissä oli inkeriläisiä pakolaisia enemmän kuin kunnissa omia asukkaita. Heti ensimmäisen Pohjois-Inkeriin tehdyn aseellisen hyökkäyksen jälkeen alkoi pakolaisvyöry Suomen rajalle. Yksinomaan elokuun ensimmäisen ja toisen päivän jälkeisenä yönä vuonna 1919 Suomen rajalle vaelsi 2000 pakolaista. Kirjava riuku Suomen rajalla pysyi tiukasti alhaalla ja pakolaiset joutuivat odottelemaan ratkaisua taivasalla, kunnes puomi vihdoin nousi. Onneksi oli kesä. Raasulin rajalla on myös aivan ainutlaatuinen kaivo. Se sijaitsi rajapuomien välissä, joidenkin mittausten mukaan muutama metri Suomen puolella. Strategisesta sijainnistään huolimatta kaivosta hakivat vettä sekä suomalaiset Raasulinkylän asukkaat että venäläiset rajavartijat. Kaivo on yhä paikallaan, eikä vesi ole siitä vieläkään loppunut. Inkeriläislasten orpokoti avattiin helmikuussa 1920. Se toimi aluksi Inkerin avustustoimikunnan määrärahoilla. Paikkoja oli aluksi 18 lapselle. Orpokoti toimi useissakin eri osoitteissa, Leinikylässä ja Raadun asemaseudulla muun muassa. Hoitajat olivat inkeriläisiä ja suomalaisia, eivät suinkaan amerikkalaisia. Vuonna 1921 Neuvosto-Venäjä lupasi inkeriläispakolaisille amnestian ja noin 3000 pakolaista palasi Inkeriin.
Kuvassa kotiin palavat inkeriläiset jonottavat vuoroaan raja-asemalle. Moni palaaja pettyi, kun koti oli palannut tai talossa asui jo uudet asukkaat. Jotkut rakensivat raunioille uuden kodin. Suomeen jääneet sopeutuivat nopeasti uusiin oloihinsa. Tuohon aikaan töitä maaseudullakin riitti. Inkerin lipun laskeutumista seurannut autius kirjasaloissa alkoi täyttyä, kun Suomeen paineita inkeriläisiä palasi takaisin entisiin koteihinsa Tarton rauhan jälkeen. Kylät elpyivät, mutta elämä ei palautunut enää ennalleen. Uusi maailmanjärjestys näkyi ja tuntui ihmisten arjessa. Jos vapaan talonpojan elämä oli tiukkaa, eivät sosialistisen paratiisin portit kolhosniekoillekaan auenneet. Kolhoosi antoi ja toisella kädellä otti. Tilan maat piti luovuttaa kolhoosille ja lehmät taluttaa yhteisnavettaan. Omaan käyttöön jäi vain 4 hehtaarin suuruinen maatilkku ja 1 lehmä. Kolhooseja kirjasalossa oli 2, Posofiam ja Punalinnoitus. Jo runsaan 10 vuoden kuluttua rajaseudun kylät tyhjennettiin suomalaisväestöstä. Kutilaisen perhe karkotettiin Siperiaan. Suomalaisia tuli kirjasaloon seuraavan kerran vuonna 1941, kun suomalaiset joukot ylittivät vanhan rajan. Vaivalloista oli meno Tungelmajoen etelärannalla. Jotkut joukko-osastot asettuivat kirjasaloon. Pystyyn jääneissä taloissa toimi jopa kauppa ja sotilaskoti. Suomalaiset sotilaat pystyttivät ristin Pohjois-Inkerin taistelujen muistoksi. Toinen kuvan lipuista on sama tummapohjainen rykmentin lippu, joka kierrettiin Kääröstä syyskuussa 1919. Nyt 2000-luvulla Inkerin äärilaidalla olleeseen kirjasaloon ei ohimenen poiketa, sinne täytyy mennä. Ensimmäinen ongelma on tien löytyminen. Aikaisemmin kirjasaloon kulki tie Lehtokylän läpi. Nyt tämä tie on poikki uuden moottoritien takia, mutta pohjoisesta moottoritietä pitkin pääsee koukkaamaan Kirjasalon tien päähän, jos osaa oikeassa paikassa jarruttaa. Siitä Pusanmäelle on noin 7 kilometriä. Jotain pysyvääkin on. Tie on yhtä kurainen kuin jatkosodan aikaisissa kuvissa. Suuri maa, suuret kuopat. Henkilöautoilla ei Kirjasaloon ole asiaa. Matka Puhakan kyydissä oli yhtä aikuisten vuoristorataa. Tien varrella näkyy jatkosodan aikaisia VT-linjan kivenmurikoita. VT-linja oli Laatokan rannalta Taipaleenjoelta Suomenlahden rannalle Vuosaumeen kulkeva puolustusketju. Linnoitustyöt alkoivat verkkaisesti ja kiihtyivät vasta 1943 alussa. Puna-armeijan suurhyökkäyksen alkaessa kesäkuussa 1944 VT-linja oli vielä keskeneräinen. Kirjasalossa on jäljellä VT-linjan kiviä, bunkkereita ja vallihautoja. Sodan perääntymisvaiheessa Kirjasalo tyhjeni jälleen. Myös Kivennavalta Lipolan kohdalta pääsee Tungelmajoen yli hataria viritelmiä pitkin. Kävelymatkaa Kirjasalon keskuspaikalle on 4-5 kilometriä. Inkerin puolella metsätien varrella omenapuut, tammet, lehmukset ja muut jalopuut vihjailevat kulkijalle entisistä asutuista ajoista. Hämmästyttävintä on kaiken autiuden keskellä avautuva Pusanmäki, jota keväisin keltaiset kullerot koristelevat. Keväällä 2016 paraatiaukion keskellä kukoisti aikaa uhmaten ikivanha omenapuu. Syyskuussa 2017 tehtiin Kirjasaloon ehkä ensimmäinen turistimatka Suomesta. Bussilastillen Kirjasalon historiasta kiinnostunutta väkeä rämpi Pusanmäelle tai pomppikuoppaista tietä Venäjän armeijalla maastoautoilla. Grillihöyrysi ja samppanjapullot poksahtelivat, kun Inkerin lippu nousi salkoon. 100-vuotias omenapuu ei enää ilotteluun osallistunut. Sen matka oli tiensä päässä. Toimittaja Arvo Tuominen oivalsi, että Kirjasalo on nykyisin maailman ekologisin ja ehkä vihreinkin maa, valtio, jossa ei asu ketään. Se on myös kauniissa linjassa Stalinin unelman kanssa. Ei ihmisiä, ei ongelmia. Ystäväni, kiitos matkaseurasta ja vielä varoituksen sana. Älä usko kaikkia Wikipedian tietoja. Hankin tietosi luotettavista lähteistä. Tässä muutamia kirjallisuusvinkkejä.